Kiitoksia. Joo, tosiaan toimin tutkijatohtorina TTY:llä tiedonhallinnan ja logistiikan laitoksella siellä Novi-tutkimuskeskuksessa ja puhun ehkä kanssa enemmän, niin kuin edellinen puhuja, niin kuin omista kokemuksista, että mitä se on ollut, kun tehdään tässä tietojärjestelmätieteen alueella avointa tutkimusta ja minkälaisia kokemuksia meillä on sen suunnittelusta ja toisaalta minkälaisia oppeja on sitten syntynyt, kun sitä ollaan tehty. Ja semmoinen, miten itsekin sitä on ajatellut, että mitä se avoin tutkimus on, niin tuohan oli aika hyvin tuolla avoimen tieteen siellä web-sivuilla ihan näistä avoimen tieteen näkyvimmistä muodoista, näistä tutkimustulosten avoimesta julkaisusta, mikä on se ensimmäinen kategoria, niin tämä on varmaan sekin, millä itse lähti liikkeelle, että tosiaan kaikessa toiminnassa, mitä teen, on pyrkinyt aina julkaisemaan kaikki joko sillai Open Access-lehdissä tai sitten niin, että ne olisi rinnakkaisjulkaistuna jossain, että ne julkaisut olisi jossakin yleisesti saatavilla. Ja sitten ehkä vähän myöhemmin, kun tätä on alkanut tekemään, niin on herännyt myös se ajatus, että kenties siellä olisi myös sellaista tutkimusaineistoa, jota kannattaisi avata, ja myös näitä avoimia tutkimusmenetelmiä, niin kuin tätä avointa lähdekoodia, niin myös näitä vähän sivuan tässä omien kokemuksien osalta, mutta ehkä se tavallaan omin, tai se mitä on pidempään tehnyt, niin on juuri sitä tutkimus, niin sanottujen valmiiden tutkimustuloksien avointa julkaisemista ja popularisoimista erilaisilla foorumeilla. Mutta tosiaan itsellä se on ehkä mennyt enemmän näin, että ollaan lähdetty kokeilemaan, että mitäs me voitaisiin niinku avoimemmin tehdä. Ja sitten joskus osana tätä tutkimusprosessia on myös tapahtunut tällaista vähän niinku yritys- ja erehdysoppimista, että kun havaitaan, että okei, joku asia ei olekaan riittävä, niin täytyy ehkä sitä jollain tavalla korjata. Ja sitten siinä on tämmöiset avoimen tieteen periaatteet ollut aika toimivia itselle. Ihan ensimmäisenä otin tämmöisen yhden meillä kokeilun, kun me mietittiin, tämä lähti itse asiassa ihan tämmöisestä jatko-opintoseminaarista. Olin opiskelemassa informaation visualisointia ja siellä niin kuin esiteltiin erilaisia informaation visualisoinnin menetelmiä. Ja sitten itse heräsi siinä seminaarissa semmoinen idea, että hetkinen, mähän voisin tehdä tästä niin kuin tämmöisestä niin kuin Twitter-datan verkostovisualisoinnista myös tutkimuspaperin. Ja niin kuin lähin siinä sillä lailla liikkeelle, että kun mä en oikein tässä mikään asiantuntija, enkä mä ole tätä koskaan ennen tehnyt, niin mä nauratankin näitä ideoita sillä jatko-opintoseminaarin osallistujilla. Ja lähin niin kuin sillä liikkeelle, että mä julkaisin sen, että mitä mä aion tutkia, tutkimuskysymykset ja kaikki tämmöiset ajatukset niin kuin tämmöisenä ensimmäisenä draftina tälle seminaariyleisölle ja sitten tietenkin avoimesti slideshareissa, että kuka tahansa voi siihen kommentoida ja lähteä mukaan, jos innostuu. Ja sitten tässä kun tämä homma jatkoi, niin sitten oli erilaisia muita elementtejä, että kun tämä julkaistiin, niin mietittiin myös, tai samalla kuvattiin aika tarkasti se, että millä tuollaisilla menetelmillä se data on kerätty, ja millä tehtiin myös sellainen niin kuin ohjeistus, että kuinka se data tavallaan, kuinka joku voisi toistaa tämän tutkimuksen aivan samalla tavalla, jos haluaisi tehdä. Mutta ehkä sitten siinä semmoisena yhtenä oppina, mistä kerron myöhemmin, niin havaittiin, että se ei ehkä ihan riittänyt, että meillä yksi edellisistä puhujistakin myös puhui näistä parametreista, että mitä tarvii avata, niin jos kaikkia ei ole avannut hyvin täsmällisesti, niin vaikka olisi tämmöisiä kuvauksia, niin ei silti välttämättä kukaan pysty toistamaan näitä asioita, jolle on vaikka näitä eksakteja parametreja, niin se oli yksi semmoinen aika mielenkiintoinen asia, mikä huomattiin siitä julkaisua tehdessä. Ja sitten tietysti tässä meillä oli myös se idea, että kun nämä oli julkaistu, niin koettiin, että tämä nyt ei vielä riitä, että varsinkin tämä yleisö, ketä me verkostovisualisoitiin, oli tämmöinen yhteisömanagereiden porukka, niin me sitten haluttiin niin kuin heille myös kertoa tämä tarina ja mentiin puhumaan sinne heidän seminaariin ja siellä myös niin kuin tehtiin YouTube-tallennus tästä videosta ja myös sitten se oli jossain määrin interaktiivinen, että siellä pääsin myös heitä haastattelemaan ja kysymään heitä askarruttavia kysymyksiä. Että tässä oli just ehkä tämmöinen, että mennään tavallaan jo tutkimusidealla
lähdetään liikkeelle, julkaistaan se ja katsotaan, että löytyisikö jotain vaikka hyviä yhteiskumppaneita tekemään tätä tutkimusta. Ja tosiaan me myös julkaistiin tämmöisiä, tässä on yksi kuvaus siitä, tämmöisiä niin kuin näitä aktuaalisia verkostovisualisointeja, eli nämä on tuolla meidän web-sivulla nähtävillä, ja kuka tahansa esimerkiksi näistä yhteisömanagereista tai muista voi mennä sitten katsomaan, ihailemaan niitä verkostovisualisointeja ja katsomaan omaa positiota, ja toisaalta vähän hiki tässä valuu, että onko tämäkin jo liikaa julkaistu tavallaan heistä, kun visualisoidaan henkilöihin liittyvää tietoa, mutta heiltä on kyllä saatu tähän suostumus, ja heiltäkin sitä kysyttiin, että he eivät nähneet tätä ongelmana, mutta joka tapauksessa niin henkilöihin liittyvää dataa visualisoitu Twitteristä. Ja sitten niin tässä seuraavana niin kuin steppinä meillä oli se, että kun se oli se julkaisu tehty ja tosiaan julkaistu, niin julkaistiin myös tämä esitys tietysti tälle niin kuin purettuna sille yleisölle, mikä oli nämä yhteisömanagerit vähän niin kuin eri tavalla sillä, että he voisivat kenties sitä ymmärtää, vaikka eivät ole verkostomenetelmien asiantuntijoita, niin jouduttiin aika paljon miettimään sitä, että miten tämä tarina voidaan heille kertoa. Ja tämä ehkä kuvastaa jollain tavalla sitä, että jos sitä konferenssiartikkelia on joku muutama sata kertaa ladattu, niin sitten tämmöistä taas esitystä, mikä SlideShareissa on, niin lähes 4000 kertaa on katseltu tätä siitä tutkimuksesta, että minkälaisia tutkimuksen tuloksia siinä oli, niin ainakin itselle oli tämä ihan hyvä kokemus. Ja tosiaan sitten tässä oli tämä YouTube-video myös lisänä. Sitä YouTube-analytiikka väittää, että olisi 27 kertaa katsellut, niin se jää vähän vajaaksosta 4000. Että ehkä siinä ei niin hyvin onnistuttu, ja sitä ei mitenkään alun perin kauhean tarkkaan oltukaan suunniteltu, että tässä meillä jäi se oppi myös, että kun tehdään tämmöisiä videointeja ja halutaan niitä, niin siinäkin tarvii olla aika tarkasti harjoiteltu ja se sillain niin kuin valmis siihen, että tämä tilanne on myös jälkikäteen helposti seurattavissa, että ilmeisesti tämä ei niin hyvin tavoittanut yleisöä kuin odotettiin, että YouTube-sisällöt automaattisesti niin kuin tavoittaisi enemmän ihmisiä kuin vaikka tämmöiset julkiset esitykset. Ja oikeastaan tämä oli meille semmoinen inspiraatio, kun me tehtiin tämä ensimmäinen keisi, niin sitten me ajateltiin, että no hei, että niin kuin tästä tuli hyviä kokemuksia, että sovelletaan tätä muualla, muissakin tutkimuksissa. Ja sitten kun lähdettiin tekemään tällaista tietämysturvallisuuteen liittyvää tutkimusta, missä meillä oli tarkoitus niin kuin rakentaa tämmöinen malli tietämysturvallisuuden arviointiin, niin me ajateltiin, että voitaisiinko me tehdä se nyt sillä tavalla eri tavalla, että heti kun meillä ikään kuin on malli valmiina, niin tehdäänkin siitä tämmöinen promovideo. Eli lähdetään niin kuin sillä liikkeelle, että vaikka me edes tiedetään, että ketä tutkii, niin tehdään niin kuin tämmöinen avoin kutsu, että kuka tahansa voi lähteä tähän meidän tutkimukseen mukaan, kuka tahansa yritys, joka on vaikka kiinnostunut omasta tietämysturvallisuudestaan ja sen arvioinnista, niin voisi lähteä mukaan. Ja sitä varten rakennettiin tämmöinen promovideo, ja sitten rakennettiin vielä seuraavassa stepissä semmoinen tavallaan se datan keräys sillä avoimesti, että löytyy tuommoisena pretsimallina tai tuommoisena pretsiesityksenä netistä, mitä pääsee katselemaan, ja myös tämmöisenä white paperina, ennen kuin sitä paperia lähdettiin edes kirjoittamaan, että ne, jotka olisivat tavallaan kiinnostuneita, voisivat perehtyä näihin ja tavallaan jo arvioida sitä omaa yritystä meidän mallin kautta. Ja sitten meillä oli tarkoituksena, että sitten tästä sitten jatketaan, kun me saadaan näitä kiinnostuneita yrityksiä mukaan, saadaan niitä, jotka on kokeillut tätä mallia, niin kootaan näitä tuloksia sitten yhteen ja rakennetaan siitä se tutkimuspaperi. Että tämä oli vähän niin kuin tämmöinen YouTube video first -tyyppinen tutkimus, että lähdettiin niin kuin sillä liikkeelle. Ja sitten tuossa kun me sitä ruvettiin tekemään, niin nyt tämä on siinä vaiheessa, että se on julkaistu kyllä konferenssissa ja on avoimesti saatavilla, mutta havaittiin myös, että tästä täytyy mennä myös se seuraava steppi, että tämä olisi niin kuin oikeasti hyödyllinen niille yrityksille, niin tästä pitäisi rakentaa joku semmoinen sovellus, käytännössä joku web-sovellus, mikä sitten laitettaisiin jakeluun, että ne yritykset voisivat sen sovelluksen kautta tehdä tämän arvioinnin.
koska tämmöinen, vaikka se on joku valmis haastattelu, nettilomakepohja, mitä yritykset voi täytellä, niin se ei kuitenkaan ole niin helppokäyttöinen ja kaikki ei välttämättä ole innostuneita sitä tekemään, ellei ne saa heti tuloksia itselle, niin tässä jäi meille ainakin se seuraavaksi semmoiseksi ajatukseksi, että näin meidän täytyy edetä ja löytyi oikeastaan sitten kumppani siihen, että joka oli myös kiinnostunut niin kuin tekemään tämmöistä niin kuin työkalua mahdollisesti sovellusta tästä ja nyt sitten tällä hetkelläkin ikään kuin skautataan niitä potentiaalisia muun muassa opiskelijaprojekteja tai erilaisia semmoisia, mihin voitaisiin linkittää se, että joku porukka voisi lähteä rakentamaan näiden akateemisten mallien perusteella tällaista ihan käytännön sovellusta, mikä toimisi. Niin tässä oli kaksi sellaista, mitä oikeastaan isommalla porukalla tehtiin. Ja tässä on nyt otin muutamia poimintoja siitä, eli tämmöinen tässä siitä, kun ihan lähtien siitä, että kuvataan, että mikä tämä malli on, niin tämmöinen noin 8 minuutin video, mikä selittää sen auki eri osineen, löytyy tosiaan YouTubesta. Ja sitten tämä tämmöinen avoin presi-esitys, joka kuka tahansa voi katsella ja vaikka ladata itsellensä ja tehdä sitä analyysiä, niin se on netissä. Mutta tosiaan tässä vaiheessa meillä ei ollut mitään sellaista niin kuin, käsitystä siitä, että olisiko joku tietoarkisto tai joku muu paikka se, mihin meidän kannattaisi tämmöisiä viedä. Ja sitten tämmöinen viimeinen oikein henkilökohtainen kokemus tähän avoimeen tieteeseen tuli ehkä tämän oman väitöskirjaprosessin kautta, kun lähdin sitä tekemään. Ja siinä väitöskirjatyössäni niin kuin kuvasin myös erään tyyppisen tämmöisen sosiaalisen asiakasoppimisen mallin ja ajattelin, että tämähän on hieno malli, mitä kaikki yritykset voivat sitten vaikka soveltaa omiin tarkoituksiinsa ja arvioida vaikka sitä, että kuinka hyvin heillä sosiaalisen median käyttö, kuinka hyvin se toimii ja kuinka hyvin he saa vaikka asiakkailtaan palautetta ja rikasta informaatiota, kun he tätä mallia käyttää. Ja tässä tuli aika hyvin tämä reviewer tai esitarkastaja ja sitten totesi, että kun kuvaat tässä väitöstyössä tätä mallia, niin vaikka omasta mielestäni olin sen hienosti kuvannut, niin totee näin, että kun ei ole selvää tällaista instrumenttia tai jonkinnäköistä survey-työkalua tai opasta, miten tämä arviointi tehdään, niin tuskin se on ollenkaan niin kuin käyttökelpoinen näille managereille tai edes hyödyllinen. Niin ehkä tässä tuli itsellä kanssa semmoinen niin kuin herätteen paikka, että kun tutkimusta tehdään ja varsinkin meillä yleensä se pyrkii sitten hyödyttämään joitain niitä tietojärjestelmän käyttäjiä tai yrityksen johtajia, joille nämä työkalut on, mitä me rakennellaan, niin että jos se viesti on tämän tapasta, että tämmöisillä akateemisesti kuvatuilla jutuilla ei tee mitään, niin lähdin sitten miettimään, että no mitenkäs tätä voisi sitten toteuttaa niin kuin fiksummin ja tosiaan lähtien tämmöisestä mallista, mikä oli yhdessä tutkimuspaperissakin ensin kuvattu, että siinä oli tämmöinen esimerkki ja sitten oli kuvattu ne dimensiot, että miten voidaan arvioida jokaisen tuommoisen tietyn dimension suhteen sitä asiakkaalta saatavaa palautetta, niin tämmöinen tosiaan oli siinä omassa väitöskirjassakin, mikä sitten ei niin kuin esitarkastajan mielestä kauhean hyvin toiminut, niin sitten totesin niin, että teinkin tätä lektioa varten sellaisen uudenlaisen ikään kuin artefaktin, minkä sitten myös esitin siellä ja siinä lektioluennossa, että nyt vaikka väitöskirjassa tätä hommaa ei ollutkaan vielä ihan ratkaistu, niin tässä on nyt tapa, miten tätä väitöskirjassani tehtyä työtä voi käyttää. Ja rakensin tämmöisen ihan blogiin tämmöisen toimivan tavallaan instanssin tästä artefaktista. Eli tuolla löytyy meidän Novin blogista englanninkielisenä ja sitten sometutkijalle.fi blogista suomenkielisenä, niin tämmöinen jonkinnäköinen Microsoftin teknologialla upotettu tämmöinen Excel-dokumentti WordPressiin, niin siellä voi jokainen käydä ikään kuin tekemässä tämän mallin arvioinnin itse ja syöttää omat tietonsa ja saa sitten niin kuin visuaalisen vastauksen ruudulle, että näkee niin kuin, voi vaikka verrata
omaa sosiaalisen median käyttöönsä johonkin kilpailijaan tai voi vaikka verrata jotain erilaisia sosiaalisen median työkaluja toisiinsa, että kuinka hyvin ne toimii, kuinka välittömästi niillä voi vaikka saada palautetta asiakkailta ja kuinka informaatiorikasta se palaute on, niin päädyin tosiaan tämmöiseen malliin ja sitten julkaisin tämän ihan siellä niin kuin blogissa tämmöisellä tosiaan Creative Commons tällä 4.0 nimeä tyyppisellä lisenssillä, että kuka tahansa voi tätä käyttää, uudelleen käyttää ja rakentaa tämän päälle vaikka mitä haluaa ja ladata vaikka ton Excelin itsellensä, mikä siellä taustalla on ja lähteä tämän päälle jotain rakentamaan. Koska luonnollisesti tämäkin on vähän semmoinen, että kun väitöskirjaprojekti on päättynyt, niin sitten tietyllä tapaa tämän mallin kehittäminen on jäänyt vähemmälle, niin halusin sitten myös siinä mielessä avata sen, että kuka tahansa pääsee niin kuin sitä viemään eteenpäin ja kokeileen, jos haluaa sitä käyttää. Niin tässä ainakin itselle herässä semmoinen into, että niin kuin mitä kaikkea se avoin julkaiseminen voi olla ja mitä kaikkea se voi mahdollistaa. Että oikeastaan sen jälkeen, kun mä olin tämän julkaissut, niin sitten alkoi tulemaan kaiken näköisiä haastattelupyyntöjä eri lehtiin ja yritykset pyysi, että voisitko kirjoittaa heidän blogiin tästä aiheesta. Että oli niin kuin selvästi vasta se vaihe, kun monet kiinnostui niin kuin sitä omasta väitöstyöstä, kun oli joku tämmöinen konkreettinen, niin kuin, vähän niin kuin popularisoidumpi ja helpompi käyttösovellus kuin mikä siinä ikään kuin siinä omassa väitöskirjajulkaisussa oli, niin ainakin itse koen tämän todella arvokkaana, tämän tapaisen ratkaisun. Ja tosiaan sitten vielä, en tiedä onko tämä hyvä ratkaisu, mutta myöskään, koska siinä väitöskirjassa ei ollut kauhean tarkasti sitä aineistoa niin kuin avattu, että miten, kun olin tehnyt esittelisinä tietynlaisia analyysiä, niin niitä aineistoja ei ollut näkyvillä, niin laitoin sitten tähän samaan niin kuin yhden esimerkin siitä, tavallaan sitä omasta väitöskirja-aineistosta, että näin se minun väitöskirjassa niin oli kuvattu ja näin se toimi sillä datalla, mitä olin itse niin kuin havainnoinut ja käyttänyt siinä esimerkiksi, että tämä oli juuri semmoinen niin kuin itselle oikeastaan sekä sen tavallaan datan että sitten tämän artefaktin julkaisupaikka niin oli tämä blogi sen varsinaisen tutkimuksen jälkeen. Ja tämä oli ehkä semmoinen, mikä itsellä oli niin kuin kokemuksena semmoinen, että se muutti aika lailla sitten omaa käsitystä niin kuin avoimesta tieteestä. Ja nyt niin kuin lähtökohtaisesti, kun ollaan alettu tekemään jotain semmoisia projekteja, missä suunnitellaan vaikka yrityksiä hyödyttäviä malleja tai jotain visuaalista verkostoanalytiikkaa, niin ollaan heti lähtökohtaisesti lähdetty miettimään sitä, että mihin meidän kannattaisi tällaisia sovelluksia rakentaa, muun muassa sinne niin kuin GitHub yhtenä paikkana viedä näitä sovelluksia ja tapana tehdä sitä niin kuin heti alusta lähtien sillä tavalla, että kaikki kun jo tutkimusta niin kuin, tai alkaa rakentaa sitä sovellusta, niin tehdään sitä suoraan semmoisessa paikkaa, missä muutkin voi osallistua. Että ainakin tässä huomasi sen, että tai on niin kuin tullut siihen johtopäätökseen, että jos niin kuin noudattaa sellaista prosessia, että ensin on hyvin pitkät kirjoitusprosessit ja julkaisuprosessit ja vasta sitten jo rupeat jotain sovellusta käytännössä tekemään, niin siinä voi olla semmoinen 2 vuoden delaykin, kun tavallaan joku yritys voi nähdä tämän lopputuloksen. Mutta sitten jos tätä lähtee niin kuin alun perin suunnittelemaan niin, että tehdään vaikka avoimen lähdekoodin projektia siellä GitHubissa, niin silloin periaatteessa jo siitä ihan ensimmäistä päivistä lähtien nämä yritykset pääsee kokeilemaan näitä malleja ja vaikuttaa niiden toimintaan, niin se oli niin kuin tässä itsellä se tavallaan ehkä keskeisin oppi. Ja sitten tästä oikeastaan syntyi jossain määrin, kun tämä asia alkoi itseä kiinnostaa, niin syntyi tämmöinen sivutuote. Pidän tällaista sometutkijalle FIH-blogia yhdessä kaverini Olli Pirttilän kanssa, jossa sitten me ollaan jaettu näitä kokemuksia, että minkä lailla meidän mielestä, mikä toimii tämmöisessä tieteellisten julkaisuuden popularisoinnissa ja millä tavoin sitä voi tehdä vaikka sosiaalisessa mediassa tai YouTube-videoin tai muissa niin kuin tämmöisissä erilaisissa formaateissa, niin
tällaista ruvettiin sitten ylläpitämään, jos on sitten myös niin kuin jatkuvasti tuotetaan sinne sisältöjä ja ajatuksia, hyviä kokemuksia ja tästä päivästä tuli aika paljon sellaista hyvää vinkkiä, mitä varmaan nostetaan myös tuolla foorumilla esille, että sillä lailla, että jos kiinnostaa tämmöinen niin kuin tieteen popularisointi ja sen avoimuuden yhdistäminen, niin voi ehkä löytää meidän blogistakin siihen jotain hyviä vinkkejä. Ja vielä tähän loppuun, niin otin myös niin kuin näin viran puolesta ne meidän viralliset sosiaalisen median kanavat, mitä meidän tutkimuskeskuksessa käytetään, eli me löydetään LinkedInistä, Twitteristä, SlideShareista, YouTubesta ja tuolta omasta blogista, niin ne on niitä niin kuin meidän tapoja, missä me tuodaan aina ne tutkimukset esille ja yhä enemmässä määrin sitten pyritään linkkaamaan näitä muitakin sisältöjä. Mutta tässä tämmöisiä ajatuksia, mitä halusin teille kertoa ja mielellään otan vastaan kysymyksiä ja kommentteja, että täällä on niin paljon tämmöisiä seniorimpia asiantuntijoita paikalla, että en tiedä kuinka paljon osaan tässä teitä enempää sivistää, mutta ainakin näin yhden tyyppisen tutkijan näkökulmasta omia kokemuksia, niin jaan mielellään. Täällä ollaan jo ihan heti valmiina, eli en ala mitempiä johtopuheita pitää. Moikka, kiitos. Oli tosi hyvä esitys. Mä oon Elina Latelä Tampereen yliopistosta. Heti tuli mieleen, että onko tullut jotain negatiivisia kokemuksia näiden sosiaalisten median työkalujen käytöstä. Yrityksillehän ainakin sataa aina vähän sieltä toiseltakin suunnalta. Esimerkiksi kommentteja ja tällaisia niskaa. Onko teillä ollut tällaista kokemusta? Tai kilpailijoilta tai miten tahansa? Ei oikeastaan ole sellaista niin kuin negatiivista, että sen huomaa, että kun ollaan julkaistu näitä YouTube-videoita ja esityksiä ja aktiivisia Twitterissä, niin kyllä siellä sitten me saadaan enemmän palautetta, se on ihan niin kuin fakta. Siellä on myös sellaista palautetta, mikä on sellaista välillä, että niin kuin kyseenalaistetaan vaikka ja niin kuin jossain määrin niin kuin voi olla hyvinkin negatiivissävytteistä, on joidenkin tilaisuuksien tapahtumien niin kuin jälkeen tullut niin kuin Twitterissä keskusteluja, mutta toisaalta niin itse asiassa kun on ruvennut keskustelemaan niiden ihmisten kanssa, niin on niin kuin selvinnyt, että mikä tässä nyt oli se juttu, että miksi te koitte tämän vaikka niin kuin huonona asiana, tai oliko joku semmoinen meidän esityksessä epäselvää, tai sanottiinko me yksinkertaistettiinko tai käristettiinko jotain liikaa, niin on itse asiassa tullut ihan hyviä keskusteluja, niin kuin sillä, että niin kuin toisaalta sitten tietysti on ehkä tullut se velvollisuuskin, että meidänkin pitää sitten osallistua niihin keskusteluun, jos sellaisia tulee, mutta ei ainakaan niin kuin tavallaan meidän tutkijoiden ja tutkimuskeskuksen tutkijoiden näkökulmasta, niin kukaan ei ole ainakaan niin kuin todennut, että tämä suunta olisi niin kuin jollain tavalla aiheuttanut jotain huonoa tai negatiivista heille. Mulla olisi yksi kommentti vaan, kiitos vaan, oikein mielenkiintoinen esitys. Mietin vaan semmoista, että sä olit, niin kuin tavallaan olitte päässyt siitä semmoisesta perinteisestä, kun ajatellaan, että tehdään tutkimus, tehdään väitöskirja, se jää joko yliopiston sinne kirjastohyllyyn tai se julkaistaan sitä, lukeeko sitä kukaan vai ei. Ja sitten tavallaan olitte tehnyt niin kuin yrityksiä siihen, niin kuin tavallaan, ja ei yrityksiä, vaan niin kuin asioita siihen, että lisätään tavallaan niin kuin sen tutkimuksen vaikuttavuutta. Eli tavallaan just tehdään niin kuin niitä sovelluksia, mitkä menee sitten elinkeinoelämälle ja saadaan niin kuin innovaatioita ja sitten niin kuin, että toisaalta myös niin kuin sitä popularisointia, että sitten tavallaan ihan kuka tahansa voi sitä lukea, kuka on niinku kiinnostunut, niin tämä on niinku just sitä hienoa ja niinku semmoista, mitä meidän pitäisi tehdä enemmän ja on niinku avoimen tieteen kanssa linjassa, niin se tosi hienoja esimerkkejä. Kiitos. Sä tuossa jo totesit, että tästä ei merkittäviä niinku haittoja ole ollut. Mitä hyötyjä sä oot kokenut, niin kun usein puhutaan, että
että nämä nykyiset meritoitumisen mallit ei motivoi tutkijoita tämmöiseen yhteiskunnalliseen keskusteluun ja osallistumiseen, niin mä aina välillä mietin, että se on se, että onko se vaan sellainen mantra, jota toistetaan, koska niin kuin mä itse tunnen paljon tutkijoita, jotka mielellään osallistuu, mutta onko se vaan niin kuin kupla, että mikä sun kokemus ja näkemys tästä asiasta on? No sillä on ainakin semmoinen, niin kuin se mitä semmoisen ainoan ehkä niin kuin sen negatiivisen puolen tai haitan näkee tietenkin siinä, että siihen menee niin kuin siihen menee aikaa, mikä sitten kenties on sellaista, mikä niin kun, ja monet näistä asioista, mitä tekee, niin ne ei näy missään mittareissa. Et siinä voi tietenkin ajatella, että hukkaanko sitten niin kun omaa aikaa, mikä voisi viedä omaa uraa eteenpäin. Mutta sitten taas se toinen kolikon kääntöpuoli on se, että esimerkiksi nämä monet julkaisut, mitä on niin kun, mistä on miettinyt sosiaalisessa mediassa ja on laittanut avoimesti saataville, niin ne saa kyllä niin kuin huomattavasti enemmän viittauksia kuin kaikki muut julkaisut. Että toisaalta se H-indeksikin on yksi mittari, miten meillä mitataan, niin sen kasvattamisessa näillä on aika niin kuin suuri merkitys. Siinä niin kuin olen huomannut, että niin kuin tosi nopeasti avoimet julkaisut saa viittauksia, ja se niin kuin, ei pelkästään, että ne on avoimesti saatavilla, mutta myös, että niistä olisi vielä viestitty, että ihmiset tietää, että ne on avoimesti saatavilla, niin jos nämä kaksi ehtoa täyttyy, niin silloin tyypillisesti tulee niitä hyvin niin kuin viittauksia. Mutta tosiaan se ainoa, niin kuin, mikä sitten tietysti, mikä itselläkin aina välillä se mietityttää, että kun sitten toisaalta halutaan vain näitä UFO 2 ja UFO 3 julkaisuja, mistä sitten on niin kuin aika niukasti näillä niin kuin, mitkä vie paljon aikaa ja niitä on niin kuin niukasti saatavilla tämmöisellä open accessilla, niin se on toista semmoinen haaste ehkä niin kuin toistaiseksi, mutta näkisin, että ehkä varmaan siinäkin jotain tulee tapahtumaan, että joko niin, että se kannustus enemmän tämmöiseen avoimempaan tulee mukaan, tai sitten se voi tulla jossain vaiheessa vaatimuksena, että en ainakaan en koe, että niin kuin se olisi ajan hukkaa tai sellaista, että kun näin toimii, tai että se olisi minun jostain muusta pois. Että koen kyllä niin kuin positiivisesti voitollisena toimintana sekä sen avoimen tieteen että siitä kommunikoinnin. Minä hieman vielä jupisen, on yksi virallinenkin kysymys, mutta siis tulkintani olisi tavallaan se, että ainakin tässä tapauksessa tietenkin sosiaalinen media nyt auttaa tätä, mutta suhde niin kuin tutkimukseen ja tutkimusaineistoon tuntuisi avoimen tieteen tapauksessa säilyvän pitempänä, että vaikka siirtyykin seuraavaan aiheeseen, sitä vanhaa ei voi hylätä, koska on juuri saatu koukutettua ihmiset siihen seuraamaan ja muuten, että tässä tulee tämmöinen niin kuin häntä mukana. Onko tämä tulkinta mun mielestä oikeanlainen? On, kyllä se mun mielestä on juuri näin. Että se luo ehkä sellaista niinku mahdollisuutta jatkaa sitä, mitä on tehnyt ja viedä sitä eteenpäin. Ja ehkä löytää niitä muita ihmisiä, jotka sitten voisi kanssa tulla tähän mukaan. Ja sitten toista, mitä sanoit, niin tartun vielä siihen, että toisaalta tämä on myös mahdollisuus herättää henkiin niinku semmoista vanhaa tutkimusta. Niinku mullakin on monia semmoisia tutkimuksia, mitkä kukaan ei ollut koskaan viitannut, ja sitten jossain vaiheessa mä niin kuin totesin, että hei, näähän kannattaisi ehkä rinnakkaisi julkaista, niin sitten alkoi tulemaan viittauksia niihin tutkimuksiin, ja ihmiset alkoi lukemaan ja keskustelemaan sosiaalisessa mediassa mun kanssa näistä tutkimuksista, mihin esimerkiksi niin kuin 5 vuoteen kukaan ei ollut niin kuin lukenut eikä ladannut sitä tutkimusta, niin sitten kun se tuli avoimesti saataville, niin sen jälkeen niin kuin huomattavasti aktiivisuutta tapahtuu, että kun joku tai niin kuin on, jos on, jos vaikka pohtii sitä, että kannattaako avata niitä jo tehtyjä julkaisuja, niin sanoisin, että ehdottomasti kannattaa sekin tehdä, että niin kuin on havainnut niin kuin tosi positiivisia yllätyksiä, että niitäkin, mitä ei ikään kuin enää jatka, vaan ne on siellä jossain historiassa, niin ne saattaa nousta uudelleen, kun tuo ne niin kuin avoimesti saataville. Pakko ottaa se mainospala näin tietoarkistoedustajana, että tähän pätee siis sen tyyppisen datalle, mitä me arkistoidaan, että ne vanhat on aivan yhtä tärkeitä, jos sen verran aikaa ja sitä Marin kertomaa dokumentaatiota on jäljellä, että ne voidaan ottaa uudelleen käyttöön. Niin tässä on toinen tapa, niitä ei välttämättä tarvitse meidän katalogista löytää, vaan ne voi löytyä Twitteristä sitten sitä kautta, että
myös tämä on niin kuin oleellista. Ja nyt se virallinen kysymys, esittelit sen, on YouTubessa, oli SlideShareissa ja Presissä, niin olette sitten miettinyt, miten nämä aineistot säilyy sitten pidemmän päälle. Että jos joku 20 vuoden kuluttua haluaa tehdä, no mitä se tutkimusasetelma nyt silloin syntyykään sen YouTube-videon kanssa, niin onko se olemassa? Se on hyvä kysymys, ei olla mietitty vielä. Et ehkä sillä ei olla mietitty, että varmemmin se säilyy tuolla vaikka SlideShareissa ja YouTubessa kuin omalla kovalevyllä tai jollakin läppärillä. Että todennäköisempää, että se tieto häviäisi tai hukkuisi, niin on se, että jos se makaa siellä vanhoilla tietokoneilla tai jollakin varmistuskiintolevyllä, että niin kuin jossain määrin parempi, mutta kyllähän näitäkin palveluita, niitä joitain loppuu ja joitakin häviää, niin se on myös se näkökulma, että niin kuin joissain esimerkiksi näissä YouTube-videoissa, mitä me ollaan tehty, niin me ollaan säilytty ne kaikki niin kuin raakaversiot sitten vielä kiintolevyllä, että se olisi niin kuin se, ne löytyy sieltä, jos tarvii palata niihin, niin siinä mielessä kyllä. Ja sitten tietysti niin kuin jotenkin tuntuu, että oma infrastruktuuri on täysin Dropboxissa. Että kaikki on siellä Dropboxissa, mitä ikinä tiedostoja on tehnyt ja tutkinut. Että niin kuin jotenkin on kokenut, että se on itselle ollut se varmistettu tietosäilö. Ja toivon, että sille ei käy hirveitä muutoksia sille palveluntarjoajalle. Varmaan hyvin totuudenmukainen tilanne ja haaste myös meille, jotka palveluita tarjotaan, jotka kilpailee esimerkiksi Dropboxin tai Google Docsin kanssa näissä, koska tutkijat tapaa löytää, jotka toimii. Että siinä on paha sanoa, että vaikka tämä on hyvä palvelu, jos ei se toimi, niin näin juuri käy. Me ollaan varmaan siellä on yksi kysymys. Meillä on sen verran aikaa, kun mun yhteenvetoni tulee olemaan tosi lyhyt. Joo, niin kommenttina vaan tuohon, että mä oon käsittänyt, että se on näiden Googlessa ja Dropboxissa olevien tiedostojen säilyvyys on vähän sen niin kuin toivomisen varassa, tai niin kuin, että pidetään niin kuin sormet ristissä ja peukut pystyssä, että niissä käyttöehdoissa kai ei anneta mitään takeita, mutta itsekin siis en käytä Dropboxia niinkään tutkimukseen liittyvän materiaalin säilyttämiseen, mutta käytän Google Drivea kyllä sitten, joka on käytännössä varmaan aika sama asia tästä näkökulmasta. Menin tietysti heti tänne teidän sometutkijalle blogiin, toki olen käynyt täällä kääntymässä aiemminkin ja huomasin, että täällä on podcast-aiheesta suunnitelmat vuodelle 2016, koska mä en nyt tässä voi tätä kuunnella podcastin, niin mä ajattelin pyytää sua vähän summaamaan, että mitä seuraavaksi, mikä on tämän podcastin sisältö. Joo, meillä tosiaan itse asiassa otettiin tälle vuodelle niin avoin tiedeteemaksi, että se oli semmoinen, mihin me ajateltiin, että me paitsi itse tuotetaan sitä sisältöä, mutta myös, että pyydetään niin kuin vierailijoita, että tavallaan kutsu myös tavallaan sinne päin takaisin, että pyritään saamaan semmoisia ihmisiä, jotka on kiinnostunut tästä ja haluaa jakaa tätä avoimen tieteen sanomaa, niin myös keskustelemaan sinne meidän podcasteihin ja sitä kautta levittämään tietoa, että se on ehkä se meidän semmoinen niin kuin koko vuoden yksi näistä kantavista teemoista.